mikä näistä on sun vahvuus? Onko se nopeus tässä hakkaamisessa? Onko se pinon kauneus vai onko se työturvallisuus? Vai ehkä muiden tsemppaaminen? Joku näistä neljästä. No ainakaan se nopeus ei ole tässä niinku se pääasia. Ja mä luulen, että se tarkkuus on niinku se yksi tärkein elementti tässä hommassa. Ja niin kiirettähän tässä ei saa pitää ketun vahinkoon. Ettei lennä kirves yleisöön. Mä luulen, että tää on ainakin tervetullut ohjenuora, että pidetään tästä kiinni ja turvarajat kunnossa, ettei sieltä yksittäinen klapi lennä yleisöön. Näyttää ihan hyvältä, kun laitetaan semmonen pari metriä ympäri tätä kehää pikkuhiljaa, niin ollaan turvarajoissa. Oletko Matti käynyt Asikkalassa aiemmin? Joo, kyllä mä oon täällä joskus aiemmin käynyt, mun ystä Jenkka Pirtila on käynyt ja sitten mun kaveri asui tuossa Vääksyssä muutaman vuoden ja tuossa kanavan varressa. Tää on tuttu paikka niin kuin silleen ja ohihan mä oon mennyt miljoonan kertaa tässä. Aikoina mä olin lähdössä armeijassa ja tie kulki just tästä niin kuin Jyväskylän Jämsän kautta tänne. Ja Lahdessa on asunut ja täällä en ole vielä, en tiedä. Näyttää ihan mukavalta paikalta. Me ollaan tunnettuja Anianeito-kisasta, joka on näillä markkinoilla ja valitaan aina vuodeksi edustamaan tätä kuntaa. Mitä kysyis Anianeidolta? Ai mitä kysyisin? No en ainakaan sitä, että miltä tuntuu. Ei kysytty sulta tänäänkään sitä, vastasit siihen itse ensimmäisessä kohdassa ja kysymyksessä. Kiitoksia ja eiköhän lähdetä valmistautumaan kilpailijoiden osalta niin tähän skapaan pikkuhiljaa. Sitten katson täällä tuomareita. Kyseessä on siis Klapin haastekilpailu ja tässä on aikaa 12 minuuttia. Paikoillenne valmiit nyt! Joo ja tsemppihuutoa! Nyt tsempatkaa! Alkumetrit ovat ratkaisevia. Eiköhän oteta valtavat aplodit nyt. Onko markkinapäällikkö puolueellinen täällä lavalla? Täällä huudetaan yhtä kilpailijaa. Mun suosikki. Matti Nykänen on aina sinun suosikkisi. Niin kauan kun muistan, että näitä TV:stä on katsottu, niin Matti on ollut aina mun suosikki. No niin. Jotta testi jatkuu, niin nyt pitää keksiä kaikista muista samanlainen lause. Sieltä tulee, kuulkaa, aplodeja. Millä tavalla me tsemppaamme Teresa Ahokasta? Hyvä! Vielä vähän syttyy, mutta on tulossa. Ei haittaa, vaikka vähän lentää. Sehän näyttää trendikkäältä. Millä tavalla me tsemppaamme Saira Juntusta? Saila on tehnyt paljon hyviä asioita, tsemppiä löytyy. Ja minkälaiset kannustukset saa Matti Nykänen? Kyllä Matti, yleisö on nyt sinun puolellasi. Kannattaa olla uskollinen ja selvitä voittajalla maaliin. Ja millä tavalla me tsemppaamme Handun Lepistöä? Onko näin? Hannu ansaitsi isoimmat aplodit. Se on muuten hieno juttu. Tästä ymmärretään, että mistä niitä huippu-urheilijoita oikein tulee. Kyllä se on, kuulkaa niin, että tämä Suomen liikkuvin kunta, niin kuin urheilukaalassa meidät siunattiin, niin kyllä se on niin, että täällä on selkeästi Suomen parhaat valmentajat. Ja nyt kerrotaan säännöt, eli klapit pitää asettaa telineeseen noiden lautojen väliin. Ei haittaa, kuulkaa, ollenkaan, mutta siinä kyllä ehkä meni sekunti, että hyvä, että fanit olivat siellä hereillä. Tilanne oli vakava. Kuinka paljon aikaa on mennyt? 2:40.
Ja sitten pyydetään kohta lisää kellonaikoja. Tuomaristo näyttää aika jännittyneeltä. Siellä Vilho Laakso kesän hakkauskokemuksineen niin tarkkailee tilannetta erityisen tarkalla silmällä. Kyllä se nyt niin on, että nämä puut ovat kuolleet. Teresa totesi, että päin puuta meni. Lapikisasta olemme saaneet nauttia nämä viimeisimmät vuodet ja nämäkin lapit ovat lahjoitettuja. Ne on annettu tänne hakattavaksi ja sitten luovutetaan eteenpäin. Mikä on näiden halkojen tarina? Renpa ja Ritta Nurminen on lahjoittanut nämä aihiot. Renpajalta on tullut lahjoitukset, kiitoksia niistä. Mihin nämä jatkavat matkaansa tästä kilpailusta? Tallukka jaloille lähtee tästä eteenpäin. Hyvään käyttöön ja hyvään tarkoitukseen. Tämähän on hyväntekeväisyystapahtuma, tämä Anianpellon markkinat, ja järjestetään nyt vuotta vaille 50 vuotta on nyt meillä mennyt Anianpellon markkinoita taaksepäin. Teresa nyt kaipaa selkeästi vähän tsemppiä. Näyttää ihan hyvältä toi pino, mutta tuli sellainen pieni tuskastumisen hetki. Se on ihan ok. Elämässä pitää pystyä näyttämään tunteita. Matilla on tämmönen aika vakaa asento, että hän ottaa hyvin vakavasti tämän ensimmäisen lyönnin. Pitää huolta, että se menee kuntoon. Oi, mikä lento! Lapit lentävät. Lentonäytöstä. Joku vitsaili, että olisiko ravintola teltassa, mutta voi sanoa, että tässä ei kyllä nyt ole mitään semmosia touhuja pohjalla. Sen verran tehokasta on tää klapin hakkuu. Saila on siellä kasannut hyvin erityisellä tavalla tätä. Siitä lähtee nousemaan vähän niinku kerrostalo siitä kulmasta. Puukerrostalo. Rakennapa siihen viereen yksi kesämökki myös. Järvi näköalat ja vaikka mitä. Täytyy nyt sanoa kyllä, että vaikka vähän ehkä vitsailinkin, niin kyllä se on nyt niin, että Asikkalassa on todella Suomen parhaat valmentajat, että siellä lähtee, kuulkaa, lepistön pino kohoamaan. Aika lailla Hannu Lepistö on kohonnut ykköseksi tässä kilpailussa. Siellä klapia tulee toisensa jälkeen, heti kun sanoin, niin yksi jumittu, parempi kuin en sano mitään. Hei, me olemme puolessa välissä. Neljää osaahan, eikä kahteen. Ylituomari yritti huijata minua. Ollaan puolessa välissä, vähän yli 6 minuuttia. Kyllä. Tarkkana ollaan, ettei sekunnit mene ylitse. Miltä se Cooper tuntui, kun viimeksi sen juoksitte? Markkinayleisö, oliko Cooper kivaa? Kuka tarjoutuu klapin hakkuuseen ensi vuodelle? Teresa ei ole käytettävissä. Joku rohkea nyt tästä ylös, lapasta ylös. Missä on ne nuoret miehet, jotka äsken kävivät katsomassa tuota pyörällä polkemista tuosta kunnan teltalla? Nyt teitä tarvittaisi, kun kansa vaatii. Otetaanko nyt hurraa huuto tähän kohtaan? Otetaan 3 kertaa hurraa-huuto. M-Y-T, nyt! Hurraa! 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 Ja vielä kerta kielon päälle, kun kaikki 3 sai, mut yhdeltä jäi vajaaksi. M-Y-T, nyt! Hurraa! Kenellekköhän tää viimeinen meni? Näyttää hyvin jännittävältä. Miten kommentoisit tätä kilpailua tältä osin? Sanotaan, että Lepistö on kyllä hienossa tuota etumatkassa nyt. Matikan ei jatkaa huonosti. Joo, kyllä se nyt niin on, että se valmentaja on aina paras. Ja sitten kaikki oppilaat ja
urheilijat sitten ottavat mallia, mutta kyllä pikkusen perässä tullaan. Tässä oli siis aiemmin keskustelua niille, jotka eivät olleet paikalla, että täällä on moninkertainen maailman mestari ja olympiavoittaja Matti Nykänen mäkihypystä ja Hannu Lepistö on ollut hänen valmentajansa 70-luvun loppupuolella ja opettanut sitä mäkihypyn taitoa. 70-luvulta alkaen, tämä on tärkeää. Kyllä, alkaen 70-luvulta. Ja ne oli kuulkaa kunniakkaita aikoja, niin kuin on edelleenkin huippu-urheilu. Mutta kyllä me on tässä pohdittu, että miksi se urheilu näytti ennen siellä mäkihyppytornissa niin helpolta ja nykyään se näyttää niin kovin vaikealta. Ja tulimme siihen tulokseen, että ensinnäkin juontaja ei seuraa selkeästi mäkihyppyä, kun meni metrit ja kaikenmoiset luvut sekaisin, mutta 20 metriä tarvittaisiin lisää pituutta mäkihyppytuloksiin. Se oli Matti Nykäsen neuvo tuleville sukupolville. Vippaskonsteja ei ehkä ole. Saattaa olla, että klapin hakku on ainoa keino saavuttaa tämä tavoite. Näyttää pinot muuten tasaantuneen. Onko joku havainnut työturvallisuusrikkeen? Kaikenlaisia rikkeitä täällä on havaittu. Kaikki ei varmaan ole edes totta. Mitä? Kuulemma, täällä oli armeijatarinoita heti lavalla. Yksi armeijan urheilulääkäri totesi, että parasta kuntoliikuntaa on halon hakkuu ja hiihtäminen. Molempia on nähty ja molempia on koettu. Sitä voidaan pohtia, kuka on tehnyt niitä eniten. Tällä ollaan keskellä klapikisaa. 10 minuuttia täytyy juuri. Teillä on 2 minuuttia aikaa tehdä täydellinen pino. Tuomariston ilmeet ovat vakavia. Hyvin vakavia. Nyt tuli vähän nauraa. Kyllä täällä kuulkaa kesäpäivää edelleenkin, vaikka synkältä välillä näyttää. Eikä tässä ole surkuttelemista. Tässä on hienoja tuloksia tulossa. Hyvä! Sieltä tuli yleisöneuvoja. Oli muuten loistava. Eikä anneta sille aplodeja. Yleisö on mukana. Ja jos ette taputa tarpeeksi, niin joku teistä joutuu hakkaamaan sitten loppupinot 12 minuutin jälkeen, että kannattaa olla tsemppihengessä mukana. Ei sentänsä. Ei ainakaan meidän onnetar, joka oli jo tehokkaasti mukana. Minuuttia tuli juuri täyteen. Nyt alkaa kuulkaa olemaan semmoinen juttu, että jos ei loppusuoran kannustuksia tule, niin tulokset jäävät sitten tähän. Hyvä! 11 minuuttia ja 20 sekuntia. Tämä on siis niin kuin Cooperin testi, että 12 minuutissa lyödään homma nippuun. Ja ne asiat, mitä me arvostamme, niin on pinon laatu, hakkuutekniikka, työturvallisuus ja klapien laatu sekä sitten saa vähän iästä ja sukupuolesta ehkä helpotusta tai rankennusta. 20 sekuntia. Ottakaa loppukiri. 20 sekuntia. Ja muistakaa, että sen paikan pitää sitten olla viimeisen päälle puhdas. 5, 4, 3, 2, 1, nolla! Loistava, eiköhän anneta aplodeja. Matti Nykänen, Saila Juntunen, Hannu Lepistö ja Teresa Ahokas. Kiitoksia, hurjaa suorituksia. Tulkaapa tänne lavalle sieltä kaikki, niin saadaan teidät yleisön näkyville, jos kaikki ei ihan eturiviin nähnyt. Ja sieltä tulee Teresa. Teresa, sä olit ensimmäisenä valmiina ja tuossa viimeisen sekunnin kohdalla nostit kädet ylös. Mitä se tarkoitti? ei mitään. Siis mä oon iloinen, että mä sain tehtyä noita halkoja, koska se on tosi vaikeeta, siis ainakin mulle. Joten
kiva, että osallistuin. Se näyttää aika hyvältä suoritukselta, eiköhän näitä raikuvat aplodit. Ja Teresa, et ollut missään vaatimattomassa pinossa, koska tämä pino oli siis äänestetty yleisön toimesta vaativimmaksi. Aika lailla. Yleisö tuumi, että se näytti pelottavimmalta. Liekö tuolla sitten todellisuuden kanssa tekemistä, mutta näytti pelottavalta. Sitten täällä on Saila Juntunen. Miten Saila meni hakkaaminen? No, oli kyllä hyviä puita. Että jos on jotain vikaa, niin se on hakkaajassa sitten. Eiköhän näitä aplodeja. Se oli muuten rehellinen ja ihana suora kommentti. Missä on Matti Nykänen ja Hannu Lepistö? Sieltä he tulevat. Matti, muutama hikikarpalo on otsalla, mutta iloinen ilme kuitenkin. Miten meni? No, hyvin meni kaikki niin tein ja se riitti just tähän. Kiitos. Tämä näyttää oikein siistiltä. Siis tuntuu siltä, että oikein kävit vielä järjestelemässä ton paikan kuntoon. Se puhe oli vähän sillanen, että siisti pino ja nätit puut ja eikä mitään sekaan alkoi niin kuin hanskilautuilla ja niin edelleen. Että kyllä en tiedä mitä tuomioista on mieltä, mutta en ole teitä laihinnut vielä, mutta katsotaan kisan jälkeen. No niin, tuomaristo vähän vilkuili siihen suuntaan, että olisi tulla vinkkejä myös tuomariston arvosteluun, mutta yritetään olla vaikuttamatta siihen. On itsenäinen päätös. Ai täältä huudetaan, että Matilla on siistein pino! Näyttääkö sinun kotisi aina tältä? Ja ympäristökin on siisti. Onko koti yhtä siisti kuin tämä pino? No en mä tiedä, ehkä koti on siistimpi ja auto on siisti ja minä itsekin olen aika siisti jätkä. No niin, siinä kelpaa tehdä sitten klapeja. Hannu Lepistö, olit jossain vaiheessa kyllä aika lailla ennakkosuosikki ja loppujen lopuksikin sait aika valtavat uploadit. Miltä näyttää? No, jos ei tuomari peli nyt vaan ratkaise tätä hommaa, niin kyllähän mä nyt selvästi eniten alkoja pitää. Hannu Lepistö, miltä se tuntuu valmentajasta? Että onko tunne yleensä se, että katsoo sitä suoritusta, meinaat, minä olisin tehnyt paremmin? No ei siinä urheilussa, ei siitä tule kysymys ollenkaan. Kyllä nämä pojat niin paljon parempia on, mutta se valmentajan hommahan on siinä niin kuin etsiä ne systeemit ja metodit, että se urheilija pystyy sen oman parhaansa tuomaan ulos. Siitä siinä on kysymys. Kyllä se nyt niin on, Hannu, että tuo sinun pinosi on lähimpänä kerrostaloa näistä kaikista. Sailalla siellä alkoi muodostumaan kerrostalo, mutta sitten kesämökit rakentui viereen ja nyt näyttää aika tasaiselta. Oletko tyytyväinen tämän pinon ulkonäköön? Kyllä, siitä voisi takkaan laittaa puita. Kyllä se kelpaa. Kelpaa. Teresa, minkä pinon valitsisit, jos laittaisit takkaasi puita? Varmaan ottaisin tuon ensimmäisen tuolle. Hannu Lepistön pino. Joo, mä luulen, että aika moni valitsisi sen ihan vaan senkin takia, että se saattaisi kestää se 2 päivää, mitä tuomaristo lupasi tuossa aikaisemmin. Eiköhän näitä vielä raikuvat uploadit. Ei ollut kuulkaan helppo kisa. Ei ollut helppo kisa. Hienoja tuloksia. Äsken totesin, että nämä lapit lahjoitetaan siis Asikkalan tallukkajaloille, mutta se käytännön asia, mihin ne lahjoitetaan, niin niillä ylläpidetään Asikkalan laavuja ja niiden puhita. Eli ne menee siis kaikkien teidän käytettäväksi. Jos haluatte paistaa makkaraa tai hampurilaisia tai mitä ikinä sinne metsään viettekin, niin nämä klapit tulevat teidän käytettäväksi asikkalalaisille laavuille. Se on muuten hieno asia se, eli ette turhan takia hakanneet näitä halkoja tänään ollenkaan. Se on kuulkaa niin, että Matti Nykänen, tervetuloa asikkalalaiseksi, niin pääset myös laavuille nauttimaan näistä itse hakkaamistasi haloista. Voisiko susta tulla asikkalalaista? Riippuu sopimuksesta. On se muuten kumma. Mitä tahansa sanot tähän mikrofoniin, niin aina tulee uploadit ja yleensä aika valtavat. On se tuo julkisuus, kuulkaa, rankkaa. En mä tiedä, onko se rankkaa, mutta sen uploadit johtuu varmaan siitä, että meikä poika puhuu aina niin kuin totta, eikä asian virhettä. Se on hyvä ja uploadin arvoinen asia.
Kiitoksia, pääsette juomaan hiukan vettä tässä kohtaa ja me jäämme jännittämään tänne palkintojen jakotilaisuutta, joka varmaan aivan tuota pikaa on alkamassa. Nyt saa hyviä selfieitä, jos siitä haluaa ottaa. Kyseessä oli siis uusille tulijoille, kun väkeä lappaa koko ajan 116 portista sisään ja ulos, niin tämä on, kyse on siis klapinhakkukisasta, eli 4 kilpailijaa ovat hakanneet 12 minuuttia putkeen noita. Nyt sanoo, että kun tänne jalkaudu näiden klapien joukkoon tuon hurjan klapikisan jälkeen, niin nyt se vasta näkee, että mikä näistä oikeasti on suora ja mikä ei. Nyt vähän noottia yleisölle, että ensi kerralla muistakaa olla todella tarkkana, niin voitte huutaa sinne viime hetken ohjeita. Kyllä tämä Hannu Lepistön pino on kyllä ainakin suo. Tänne eikä olekaan. Saila Juntunen on vieläkin suorempi. Ja on muuten viimeisen päälle halkaistu tasaisesti 4 osaan tuo pölli. Tervetuloa Anjanpellon markkinoille. Nämä järjestetään tässä muodossaan 49. kerran tänään. Anjanpellon markkinat on eläneet tämmöisenä markkinatapahtumana jo 1700-luvulta, eli juuret on tosi kaukana. Ja miksi juuri täällä rannassa, Kalmarin rannassa? No niin kuin olette ehkä huomannut, niin täällähän on aivan mieletön ranta, vettä ja myös hyvät puitteet tämmöiselle tilaisuudelle. Voittajaksi selviytyi Hannu Lepistö, 43 pistettä. Hannu, tervetuloa lavalle. Eiköhän oteta uudet aplodit. Sitten palataan tuloksiin. Voit jäädä tänne vielä odottamaan. Toiseksi sijoittuu sitten Matti Nykänen, 32 pistettä. Tervetuloa lavalle raikuvien aplodien saattelemana. Ja näin. Se on mitallimiehet. Tietävät tämän touhun ja osaavat kumartua oikealla tavalla ja mitallit on helposti kaulassa. Onneksi olkoon. Eikä oteta loputkin kilpailijat tänne lavalle. Lämpimästi tervetuloa Teresa Ahokas ja Saila Juntunen. Aplodien saattelemana totta kai. Saila Juntunen tuli kolmanneksi. Piste 31. Eli ei ollut paljon Nykäsen Matille hävinnyt. Yksi piste. Oho! Nyt oli kuulkaa Asikkalan hyvinvointikoordinaattori aivan kintereilläsi Matti Nykänen. Onneksi olkoon Saila ja kiitoksia Teresa. Loistava suoritus ja sitkeyttä. Sitä tarvitaan, kun yrittäjien puheenjohtajana toimii. Tää vielä täytyy sanoa, missähän ne tuomarit oikein on, eiköhän lähetä käymään tuolla liiterin takaa. Nyt mä ymmärrän, että tuomarit soluttautuvat yleisöön hyvissä ajoin. Eikö anneta kaikki raikuvat aplodit meidän kilpailijoille? Ei ole kuulkaa mikään pieni suoritus. 12 minuuttia halon hakkuuta ja kiitoksia tuomaristo. Klapin hakkuuta. Kyllä. Ja kiitoksia tuomaristo ja ylituomari Matti Mäkiaho tulosten tuomisesta. Ole hyvä. Kiitoksia osanottajille ja yleisölle, kun olitte vahvasti mukana. Kiitoksia yleisö. Raikuvat aplodit teille itsellenne. Kiitos.